Aika on koittanut. Kaikki on pedattu tätä videota varten. Ykkösdivarissa 7-0-0 rekordi. Remo täällä ja lähdetään metsästää sitä tutulla tiimillä. 2 pistettä saatava 3 pelistä. Kohta lähdetään siihen ottelupalloon numero 1. Sitä ennen katellaan viimeisimpiä pelejä, eli täältä löydetään, tässä oli se edellinen video. Ja tässä on jatko, 8-2, 3-0, 4-1, 3-0, vastustaja lähtenyt 5-1, 8-3, ja tää vika oli tiukka, se oli 3-2, se oli kyllä huikea matsi, se oli tosi kova ja vastasi siinä. Ratkasin pelin 2 sekuntia ennen ottelun päättymistä. Movi Kuznetsov läpiajosta Rysty Veivillä. Ja oon mä kyllä, siis läpiajoprosentti on mulla ollut ihan huikea näissä peleissä. Lähes kaikki, kun on läpi päässyt, niin se on mennyt. Yleensä Rystyltä. Ja kaiken kaikkiaan niin tää kausi on mennyt todella hyvin. Mut ei mun mielestä oo semmosia kovia äijii tullut täältä niin paljon vastaan. Toisin kuin tää oli kyllä kova, mutta muuten nämä numerot on ihan oikeutettuja ollut tässä. Mutta se, miten tämä tullaan päättämään, on kuitenkin peleillä. Ja millaisia pelejä täältä saattaa tullakaan nyt. Pelejä varaudutaan siihen. 3 ottelupalloa mulla on saada edes yhdestä niistä voitto. Ja ottelupallo on numero 1 vastaan asettuu. Jari Pesonen. Suomi-paidat ja Jari Kurri siellä. Nyt on 28 episodia johtanut tähän ratkaisevaan osaan. Onko musta siihen ykkösdivarin mestariksi, kun 3 ottelupalloa on mahdollista sieltä niin kuin lyödä maahan, mutta pystyykö siihen? Niin pitkä matka lähtien sieltä, ihan sieltä syyskuusta lähtien. Matkamestaruuteen osa 1 oli jo heti kymppidivarissa, jos jonkunlaista kompurointia. Sitten siitä peli on pikkuhiljaa parantunut. Siellä on ollut vähän semmosia matalia kohtia, mutta kehittyminen on ollut huikea. Toi edellinen kausi, mä ihan kunnolla panostin siihen. Ja se näkyi, siellä oli pari murskavoittoa. Silloin Kurri, Kopitar, Landeskog. Ykkösketjuna. Ja tästä lähdetään. Kattokaa, miten hullua ei täällä. Ai, pitäis nyt vähän suoraviivastaa taas hyökkäyksiä. Se pääsee hyökkää snipe pois. Näin ensinnäkin. Laidan kautta vähän heikohko avaus, siitä jäähy. Aika semmos sopivaa, että hän tulee samoilla, melkein samoilla logoilla varustautuneet joukkueet. Täällä on ihan ok perusjengi. Kesslerit ja nää 87 ja 88 siellä, plus Kurri tietysti. Ja silloin Suomi paidat. Rick Nash, kattokaa, kun toi sijoittuu hyvin. Se sijoittuu tosi hyvin. Nopeet syötöt ylöspäin sieltä. Eka kilpisnaippi-yritys tänään. Ja sieltä läpi! Ei ehtinyt ihan. Couture. Silloin kyllä hyvät pakit siellä. Hullut veivit. Ei saa menettää kiekon hallintaa. Mä näin ton. Siitä eka YV. Kadr oli melkein pääsemässä läpi. Se olisi voinut ehkä pelata toi jotenkin jäähyttömästi. Ei. Aika huima tilanne äsken. Nyt kyllä otti mun mielestä vähän silleen, että voi herranen aika sentään. Puikoista. Kyllä pomppi tossa. Mä koitin heittäytyä Myersilta ja se kiekko pomppi sille läpi ajoa. Pitää kasaa peli tästä. Silloin myös Nash siellä. Kyllä sinällään se tosi legit maali läpi ajosta, että pistää siitä längistä, mutta ei noissa äänäristä paljon näe. Ja nyt on vaikeeta. Tää jätkä näyttää varmalta johtoasemassa enemmän tai vähemmän. Älä mene ryntäilee sinne. Sä menit ryntäileen. Aika kaukaa mun kaikki yritykset tullut tähän mennessä. Keksin varjoita, joita en mä saa muuta kuin tommosia kauko-snipe-paikkoja. Täällä jätkällä on nyt momentum tällä hetkellä. Ja se kulminoituu siihen, että kiekko pomppii.
Ei me eläty perille koko kentän poikki, koitin tulla. Aika paha. 2-0 heti tähän ekaan erään. Se eka oli semmonen, että sille nyt ei vaan voinut oikein mitään, ellei olisi mennyt maaliin itse sieltä. Toi kyllä jäi vähän painaa toi tolppa tosta, mutta se toinen oli kyllä ihan omaa syytä, että lähti säntäilemaan sinne kulmiin. Loppujen lopuksi aika tasasta kuitenkin. Laukaisuprosentti 50, siitä laskemaan pikkuhiljaa, tai siis no ei mitään laukaisupaikkoja. Jää sille, nyt pitäisi saada se YV-pyöritys kuntoon sinne. Oho. Ai, kolme. Nyt näyttää kyllä taas semmoisen. Ois voinut jotain muutakin koittaa. Alivoimamaali aika paha. Ai. Tää on kyllä tosi ovela äijä. Nyt sä pääs tonne maaliin. Perusveivit menee. Kyllä se, tää näkee, että tää jätkä kyllä pystyy ottaa niitä riskejä, jos se haluaa. On kyllä kärsivällinen ja se tietää, että silloin kahden maalin johto on semmoinen peli on melkein puolivälissä. Lätyt. Herranen aika sentään, nyt se sai tolpan tosta. Nyt et ryntäile siellä. Eikä vaan aika avuton. Sieltä se vaan pääs läpi, herranen aika sentään. Ei voi tehdä muuta tommosessa. Kyllä ihan hukassa täällä tällä hetkellä. Huhu. Tää on kyllä tosi hyvä. Tää on saanut mut juoksemaan, tosin mä oon ihan liian yliinnokas tällä hetkellä. Toisen erän loppuu YV. Jos tästä nyt aikoo tehdä, niin nyt on sen aika. Kuznetsov. Nyt. Ei, miksi mä yritän näitä? Hoho. Ai, tossa oli se paikka. Olikohan ottelu ratkaisusta tilaa, niin ne. Se sille näyttää vähän kääntyvän koko ajan. Se on ottanut vähän enemmän jää, ja siihen ei pidä sortua tässä kolmannessa. Kaikki peli nyt vaan. Tää ottelupallo numero 1, ei vielä mitään paineita. Ai. No lisää jäähyä. Mä näytän olevan vaarana, mutta mä en saa tällä hetkellä paikoista sisään. Mulla ei ole yhtään pelitilanne maaliin vielä. Kuznetsov on kyllä niin väsynyt. Ei menny. Mä näen 2,5 minuuttia. Tää on kyllä nyt aika. Semmonen, että ei mulle pomppinut tänään, näitä pelejä tulee. Ois se aika kummallista ollutkin, jos mulla olisi ollut 8-0-0. Pakko purkaa, pakko koittaa hakea sitä maalia. On kyllä aika aseeton peli multa, siis kaiken kaikkiaan niin vitsi mitäs naitteen. Mut siis kaiken kaikkiaan niin kyllä tuntui siltä, että mä olin ihan aseeton tässä pelissä loppujen lopuksi. Ensimmäinen ottelupallo. Miten tässä näin kävi, että heti kun mä alan taas selostaa näitä pelejä, niin enkä pysty keskittymään. Joo, otetaan semmonen, että mä en seuraavassa pelissä edes selosta mitään, että tehdään vaikka jälkikommentaarina tai jotain se, koska nyt ei toimi, nyt treenaamaan ja sit uusi yritys. Tässä siis jälkikommentaari on päälle. Heti aluksi maalivahdin vaihto. Mä olin ton koko ekan kauden vetänyt Darlingilla, nyt vaihto Dubnikkiin tuohon ratkaisevaan matsiin. Sit kattoo noi edellisen vastustajan rekordi, ei kuitenkaan loppujen lopuksi ollut mikään se ihmeellisen hilkulu yli 50. Ja tästä näin sinne matsiin. Sitten vastaan tulee West Hockey Team. Ricardo 89 siellä vastasi. Siellä oli backes kapteenina paras pelaaja. Ja nyt siis, mikä on se meininki, kun pitäisi lähteä tähän matsiin? Joutuuko pelaa sitä viimeistä ratkaisevaa ikään kuin kuolemanottelua? Vai pystyykö tämän hoitaa jo tästä? Heti taas halusi näytettä siitä, että se oli aggressiivinen ja suoraviivainen. Koitti pyrkiä maalille, mutta mä aloitin heti siitä alusta puolustaa loistavasti ja se tuli olemaan ton ottelun kuva. Sille sen sijaan sattui vähän semmosia lapsuksia omassa päässä ja pääsi siitä ekaan paikkaan. Ja sitten vähän oli tilaa siitä rystyllä, mutta ei nyt sentään.
Ja sit se vähän aggressiivisuutui siinä ja otti pari jäähyä tossa pelistosta liiallisesta action käytöstä. Tässä on aika kuvaa siitä ekasta erästä, millaista se peli oli. Hyvin kärsivällistä, botit paino laitaan, en vaihtanut sitä pelaajaa sieltä ja sain kiekon alle. Yleensä siellä ja kammaleiri läpikin siitä vielä, mut en saanut siitä tehtyä. Toiseen päähän sekin sai paikkoa tuossa ekan erä ihan siinä lopussa. Itse asiassa siinä oli kyllä aika kova paine. Koitin ja koitin. Ja legit vanhanaikainen. Ja se sai avausmaali. Pukkarimaali. Vielä mä koitin siitä hallilla päästä läpi. Selostajakin sanoi, että mikä se ihme se maali ei solikaan siinä, mutta näytti semmoiselta, että yritti sitä vanhanaikaista ja semmoista sitten oli siinä. Ekan erä jälkeiset statsit. Aika tasastiin kuin olevinaan. Ja tappioasemasta toiseen. Heti siihen alkuun alivoimallekin vielä. Ja sieltä Kessler. Ensi. Loistava lätty sieltä Nashille läpi. Ja mä itse luottamusta uhkuen tungin läpi ja pistin rystyltä sisään. Ei pystynyt ärrynköisiä saamaan pois. Ja siinä meni se. Ja lisää näytettä loistavasta puolustuspelistä. Ja lättyjä taas kentän poikki. Pomppujen kautta raili läpi en tehnyt. Mut jatkuu tilanne. Kammaleeri johtomaali. Ja tos vaiheessa alkoi itse luottamus kyllä nousee jo pikkuhiljaa. Pääsin johtoon tätä äijää vastaan. No niin, ja sitten se vaan pomppii momentumin kautta ultimaalinen PM Forsbergille. 6 minuuttia siinä erää jäljellä ja äijä vähän pelotteli mua vielä sillä, että sieltä tuli maali olevinaan. Ylätään maalivahdin häirintänä. Ja kyllä toikin vähän saattoi risoa äijää siinä vaiheessa. Toinen erä olikin loppupuolella ja se on 3-1, 6 minuuttia jäljellä. Se pääsi kuitenkin läpi, ei tehnyt. Ja toi oli toi loppuaikamoista puolustustaistelua. Tässä näkee sijoittumisessa. Koitan olla siinä mahdollisimman hyvin keskellä. Se koittaa syötellä. Ei mee. Ja mä otan lopulta kiekon haltuun. 3 minuuttia jäljellä. Sama taistelu jatkuu. Sillä oli paljon paikkoja, mutta mä olin nyt välissä, paitsi tossa se pääsi. Mut Darlinki, eikö siis just nimenomaan Dubnikki ottaa, kun sinne vaihdoin sen. Ja se tuntui aika hyvältä. Dubnik onnistui tässä pelissä kyllä. Mutta sitten vielä jatkuu 1.50 ja vielä se paino siihen loppuun. Kyllä hirveä paine oli ja mä vaan selviin sieltä. Kilpi, torjunta siitä niin. Mut ei se vaan riittänyt ja se sai sen kavennusmaalin siihen erään loppuun. Ja siitä kolmanteen. Ja mä mietin, että jos mä ton johdon pystyisin pitämään. 3-2 on vähän vienyt tossa. Ja mä ajattelin. Ja mä motivoitin itteni tohon kolmanteen. Ihan silleen, kun ratkaisuerä oli kyseessä. Heti sitä alusta mä otin sen kuskin paikan. Loin ite niitä paikkoja yhtäkkiä. Siitä toinen blokki kuitenkin. Ja vielä mä saan sen kiekon siitä. Ja kolmas kerta toden sanoo ja kammaleeri taas. Siellä on 4-2, 16-3-3 pelattu sitten. Se sai taas vähän pientä painetta sinne, 13 minuuttia jäljellä. Vähän on, mutta mä otin sen kiekon ja se otti hyökkäyspään jäähyn. Mitä tää kuvastaa? 12-50, siitä aloituksessa Duchene. Ja nyt on paikka naulata tää peli. Naulata tää sarja. 5-2. Ja tossa vaiheessa hypätään jo 8 minuuttia lisää poikkikentän syöttöjä noita lättyjä. Ja koitin veivi ilman veiviä. Tässä oli paikkoja kumpaankin päätyi. Mut sitten nää 5 minuuttia jäljellä. Ja sieltä tuli mulle AV. Mut mä osoitin sen, että nyt ei oteta mitään riskejä. Aika lisä sieltä. Ja siihen päälle äärettömän nöyrää alivoimaa. Enää minuutti jäljellä. Ja nyt oli hype nousemassa sen verran, että pakko pistää takas. Live. Kommentaari on päällä. Oh, vikalla minuutilla. Nyt kyllä 5-2 johto, siis tätä ei voi vaan kustaa. Mä oon hyvin keskittynyt tässä koko peli, niin kuin varmaan sieltä muutenkin kuullut. No niin, nyt alkaa heti kiekon menetykset tulee, se kattoo sen kulman. Äkkiä siellä laukauksen eteen. Mä seison täällä maalin edessä koko pelin. En syötä. 5-2 johto tossa. Onks tää oikeesti päättymässä? Voiko tää käydä nä? Oi. Aloitusvoitto. Folie. Siitä vaan vetoo kohti maalia. 23 sekuntia.
Ei haittaa, vaikka yksi tulis, koska tää on niin mahtavaa. Ei voi, ei tuu enää 3 maalia 10 sekunnissa. Tulee jäähyjä. Ja mä tein sen. Matka mestaruuteen päättyy. Viis 2 voitto. 8-1-0. Toinen yritys ykkösdivarin kaudella. Kyllä näytti tossa, se tuli maalin päähän 3-2 ja se johti. HP Trophy parhautta. Niin hieno näky. Voitti liigan mestaruuden. Rahaa tulee 6100. Diddings. Se on siinä. Se on tehty. Tasan laukaukset. Hyökkäysalue aika. Mä jäin 3. erässä ihan jälkeen siinä. YV1-4-0-4. Aloitusvoitot mulle. Lievästi. Tosi fyysistä peli oli taas. Taklaukset 9-4. Ja ykköstähti on Mike Kammaleri. 2 semmoselle ihan spuukkimaalille, jotka tuli siis. Mistä ne oikein tuli ees sinne? Koska se oli semmoinen paikka, että kun oli tiukka paikka siinä. Ja ne Kammalerin maalit, niin ne oli ja ne tuli pyöritysten päätteeksi. Niinku tämäkin. Siitä niin, vähän tommonen kummallinen tilanne. Se oli, kato, periaatteessa piti olla one-timer, mut Kammaleri oli lefti. Ja sitten tää. Se oli saanut tossa maalin. Ja tää oli semmonen paikka, että mistä Kammaleri vaan oli se. Mä vaan heitin kiekkoa maalille. Ja Kammaleri oli siellä ja voittomaalin tekijä oli tänään. Sillä ultimaalisella PM:llä Philip Forsberg. Siis tätä parempaa PM:ää ei löydy. Ja sit tää oli viimeinen naula arkkuun ikään kuin. Täyslämäri vaan niin kovaa kuin vaan saattoi lähteä. Ja Matt Duchene, lainapelaaja, taitaa olla sille viimeinen peli tää. Mut se oli kyllä peli. Mä en parasta saanut irti, mä säntäilin siis ajoittain. Mut mun mielestä mä pidin lopussa sen paketin kasassa, et ei tullu sitä mitä oli tullu edellisissä episodeissa. Sitä, että johdon menettäminen viime hetkellä. 7-7-7-3. 10 tappiota, myös playoffeissa yksi niistä tappioista ja voittoja playoffeista myös se, että kausirekordi 67-6-3, jos on se yksi disconnecti, eli 67-5-3 sanotaan, ja 67 voittoa 8 tappiota se kaudella vaati. Ja se kyllä, se on siinä, katellaan yhteenvetoa sarjan osalta, kun se oikeasti, siis se oikeasti tapahtuu. Tämä joukkue, joka kasvo pitkin sarjaa. Tää on osa 29 ja siitä mistä lähettiin sen päivityksen osalta, niin yksikään pelaaja ei ole jäljellä. Pisimpään tässä joukkueessa on taitanut olla tuo Ryan Kessler. Tää ykkönen teki ne ratkaisevat maalit ja Duchene oli siellä myös tekemässä niitä. Nash teki sen tärkeän tasoitusmaalin siinä, että Dubnyk hoiti sen kotiin. Mä olin Darlingilla, niin kuin mä sanoin, niin sen kauden pelannut siinä. Mut Dubnyk sen lopulta teki. Otti sen voiton siinä ratkaisevassa pelissä. Kun katsotaan täältä näitä pisteitä, täällä on varmaan muista niitä pelejä. Sitten tietysti Dubnyk ei, on sillä se yksi tappio, mut sitä nyt ei oikeesti. Aika huono prosentit kyllä tommosille voittotilastoille. Verro on aloittanut 18 peliä, 10 pinnaa nelosentterin tontilta aika hyvin sanoisin. Bozak lähes piste per peli on siirtynyt 3, 2 ja 1. Nash, se on jäänyt vähän varjoa alemmissa ketjuissa, ei oo enää piste per peli tahdissa. Verbata hyvin sieltä, myöskin sieltä nelosketjusta. Pakin pisteitä, Falk itse asiassa yllättävän hyvä. Kammaleri tuli sit siinä myöskin
ykkössentteri ei piste per peli tahdis mene ees. Eikä Forsberg itse asiassa menee kakkosketjun laidasta. Pakin pisteet. Ja Gaudreukin melkein piste per peli. Ne oli vähän pudonnut tuolla. Mä kattelin, että oh, tätä Raili 0 plus 25. Myers 1 plus 7, mutta on kyllä omassa päässä ihan libero. Enemmän pelejä sitten näillä äijillä. Tää on Emil pelannut Duchennella varmaan näin hyvin sitten myös hallilla. Ja sanotaan nyt siis se 77 milliä, 77 voittoa, 7 varsinaisen pelien tappio, joukkoja, ui, ui, ho, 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 hoi, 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 tämmönenkin tämmönen niin sanotusti virke tähän loppuun. Lensin ulos. Se oli kyllä aika hyvä ajoitus, että ei tullut sitä kesken peliin sitten. Ihan nopea lentäminen pois servulta. Kyllä, että tämä kyllä vähän, toi olisi tullut siinä ihan pelin lopussa. Olisiko ollut moti lähteä siihen vikaan peliin, mitä siinä olisi käynyt. Se olisi ottanut pallo 2-3. Mutta kaiken kaikkiaan se oli todellakin siinä. Hutsarja päättyy. Divarimatsien osalta huttia ei tulla näkee tubes kuin team buildeissa tästä lähin. Ja se on hyvä, että mä oon nyt siellä ykkösdivarissa ja jos mä koitan olla putoamatta sieltä, sanotaan näin. Mut kaiken kaikkiaan se oli kyllä siinä. On kyllä tyhjentävä fiilis. Loistava fiilis silleen. En tehnyt jotain oikein. Oli sekin urakka. 4,5 kuukautta tuli tahkottua. But in the end it paid dividends. So good. Ja nyt on hetki hengähtynyt. Aika hengähtää. Kiitokset kaikille sarjasta. Ja soittolistasta löytyy koko hoito. Koko matka. 66 matsia löytyy. Sieltä matkamestaruuteen soittolistasta. Se oli siinä. Lopetetaan.